Mikä siellä oli? Oho! No niin, mennään. No niin, ketäs se täällä tulee? Tulkaa tänne vaan reippaasti. Morjes! Mikäs sun nimi on? Terve Joonas, istu tänne mun kuvaan. Mulla on kirje mulle. Kiitos, kiitos, hei. Ja kukas täällä tulee? Mikäs sun nimi on? Emma tyttö, kivaa nähdä sinua, Emma. No niin, ja ketäs täällä on vielä? Henri. Terve, kiva nähdä sinua. Ja täällä on sitten Hanna-Mei. Ja Henri on tullut Englannista. No hei, hello. Kiva nähdä teitä. Ja sinun nimi on Eli, no niin. Ja sitten ketä täällä vielä on? Täällä on Juha poika, no niin. Ja sitten on vielä Maria tyttö ja onhan siellä vielä joku Joakki poika, no niin. Tulkaa istumaan tänne mun viereen. Otetaanko kun Emma istuu, niin otetaan se kuva, niin joo. Otetaan Emma nyt vihdoin viimeistä vielä. Noin, no niin. Joo. Lähemmästä. Joo, ja sitten closer, vähän lähemmäs, joo. Emma! Mikä minulla on? Jos aikuiset hetkeltä katsoi, nyt se mikä täällä on? Emma! Kukkuu! Täällä päin! Kukkuu! Näin. Oi, tämähän meni Emma hienosti. Joo. Hienosti meni, no niin. No mistä kaukaa te olette tulleet? Kemistä ja... And where you come from? Hemsif. Right. You've been skiing all the way to here? Have you? No. Didn't get the aeroplane. Yeah, I thought so too. Joo. No niin, ja mistä kaukaa Emma on tullut? Emma on Joonaksen pikkusisko. Oh, no niin, säkin oot tullut Kemistä saakka. Voi kun kiva juttu. Joo. Onko se ekaa kerta, kun sä oot Emma täällä, onko? Taitaa olla ihan ekaa kerta, joo. On. Hyvä juttu, mutta se on hyvä, että tulit nyt käymään täällä, joo. Muista olla vielä 4 päivää kilttinä, niin sitten menee kaikki hyvin, eiks joo? Kemissäkö me nähdään sitten? Kemissä. Hyvä. Muistatko säkin olet kilttinä? Hyvä juttu sitten, kiva. And you remember to be good girls and boys also? It's still 4 days to go. And where shall I see you then on Christmas Eve? In Lautiossa. All right, very good, all right. Just remember to be very good boys and girls and boys then, all right? Okay, thank you very much. Oi, kiitoksia sulle, kiva. Ja kiitoksia kirjeestä, kiva. Heippa hei! Hei, vilkutaanko mun